Ei ole kyllä mikään maailman paras olo. Minkälainen sulla on? No mitä sä luulet? Sä tartutit sun flunssan muuhunkin. Kiitti vaan. Voi raukkaa, olisit sanonut jotain. No kyllä mä koitin, mut et sä kuulu. Voi ihan pakko soittaa apua. Mitä? Missä potilas on? Nopeasti. Mä kuolen. Et kuole, mikäli se on meistä kiinni. Nyt mä oon ihan tulessa. Näetkö tämän tilanteen? Miten tää tapahtui? Joo, se sai flunssan multa. Et sitten hirveästi miettinyt. Siis mä oon nyt vähän pihalla. Eiks hänellä oo siis vaan flunssa? Herra jestas nainen. Hänhän on mies. Hänellä on miesflunssa. Nyt hei sitten, älä missään nimessä nouse tästä yhtään mihinkään. Pysyt koko ajan tässä sohvalla. Ja sit sinä, näet sä tän kellon? Kun potilas soittaa kelloa, niin tuut välittömästi viivana tänne näin. Sitten otat nätin otteen ja silität hänen päätään ja sanot, että voi sua reppanaa. Voi sua reppanaa. Joo, just vaan. Mitä vaan tarvit, niin soita tätä. Joo. Lähet. Alright. Anteeksi, mites minä? Kun mullakin on flunssa. Mullakin on flunssaa. Käsittämätöntä meitä. Mä voisin ottaa ihan joku keitto vaan. Ja sit mä haluaisin katsoa ton True Detective. Ja kännykkä.